Toinen keino olisi tietenkin, jos yrittäisi nopeita iskuja, saisi vallattua nopeasti ton... Nopeasti Ulvilan sieltä ja saisi 100-prosenttisen Varskoren ennen kuin nää kerkee edes tulla apuun täältä. Täältä sinne kuitenkin menee jokunen kuukausi, kun ne marssii tänne meidän alueelle. Tervetuloa takaisin Crusader Kings 3 pariin. Mun nimi on Kroni ja me pelataan Chief Mieluksena ja me ollaan Nyland. Meidän tavoitteena on luoda Suomen kuningaskunta ja pysyä itsenäisinä hallitsijoina ja katsoa mihin se sit siitä etenee. Mielus on naimisissa Aslaugin kanssa. Meillä on 3 poikaa. Mun pääperillinen on Lalli, 16-vuotias. Hän on myös mun stewardti. Sen lisäksi mulla on 2 nuorempaa poikaa, Leevi 6 vuotta ja Lasse 4 vuotta. Meidän suuri ongelma tällä hetkellä on juurikin se, että meillä on nämä 3 poikaa täällä, elikkäs tribalina tai tää meidän succession, eli meidän perimislaki aiheuttaa sen, että meidän kaikki lapset perii nämä titlet tasapuolisesti. Päätitle menee main perilliselle, mutta sen lisäksi jaetaan näille nuoremmille veljeksille osia meidän alueesta. Täältähän me nähdäänkin sitten, ootapas hetki, nyt painettiin väärää. Hän on perillinen Nylandiin ja Finlandiin, kun taas Leevi saisi Tavastia ja Olavinlinnan, ja nuorin veli saisi Sysmän. Eli et jos Mielus nyt kuolisi, niin periaatteessa meidän realmi hajoisi 3 osaan, ja meistä tulisi Lallia, meillä olisi vain Nylandi ja Finlandi meidän omana alueena. Eli toivotaan, että Mielus ei nyt heitä heti henkeensä. Toisin Mielus on 38-vuotias vasta ja terveys on ihan hyvällä tasolla. Ainoa, että hän on vähän alakuloinen ja masentunut. No niin, sitten me voitais täällä katsoa tätä meidän domeinia. Me voitais periaatteessa nostaa meidän tribal authority. Tää antaa direct vassal opinioni plus 10, mutta tällä hetkellä meillä ei vielä ole vassaleita, niin se ei laske kenenkään mielipidettä, niin me voitais mennä suoraan tänne. Näin, makso vähän prestikeä, mutta tän avulla me saadaan kuitenkin vähän enemmän oikeuksia itsellemme, pystytään muun muassa vangitsemaan muita hahmoja. Ja sitten tää 4. taso on, missä me voidaan tulevaisuudessa perustaa feudali tai klaani. Ja lopettaa tää tribal-aika. Mä olen miettinyt tässä meidän seuraavia askeleita. Elikkä se mitä mä eniten nyt haluaisin on tää Vinland Dutch täältä. Loputkin siitä. Mut ongelma on, että ne on tällä hetkellä allied Perimirin kanssa, mikä tarkoittaa, että niillä on selvästi enemmän sotilaita kuin mulla. Ja tää on sen verran lähellä tää kaveri, että se kyllä kerkee tosta marssiin nopeasti auttamaan ennen kuin me kerättäis nopeasti vallata tää Finlandi, niin mä en uskalla vielä lähteä hyökkäämään. Meillä on tän Pielisen kanssa rauha vielä voimassa, niin me ei voida sinnekään oikeastaan mennä. Käkisalmi olisi tässä helppo targetti meille, mutta toisaalta mä oon tälläkin hetkellä jo 5-3 yli ton mun domain limitin, niin ei ole hyvä ottaa lisää counteja, että me tarvittais nyt 1 tatsi. Että me voitais jakaa noita pienempiä titlejä meidän vaikka lapsille tai muille. Että saatais tää domeini takaisin hyvin, koska se antaa kuitenkin -40% levi ja tax penalty meille. Et ei oo ihan hyvä istu. Niin sen takia tää Finland Dutch olisi paras saada. Mut mikäli se ei onnistu, niin me voitais periaatteessa perustaa Dutch of Savo. Mä en oo vaan kattonut vielä paljon se maksaa. Se on 125, no meillä olisi kohta rahat. Se antaa meille 300 prestigeä siitä hyvästä. Ja sit meillä periaatteessa olisi datsi, eli meillä on periaatteessa se täällä takataskussa, jos me näyttää siltä, että me tarvitaan se datsi nopeasti ennen kuin Nyland heittää henkensä. Sillä mikäli me tehdään datsititle itsellemme, niin se datsi periytyy meidän Lallille. Ja sit kun Lallilla on korkeampi ränkki kuin veljensä, niin veljistä tulee vaan hänen vassaleita, että niistä ei tule itsenäisiä hallitsijoita. Niin se on se meidän keino estää tämä meidän realmin jakautuminen 3. Meillä on myös hyvä tilanne siinä mielessä, että Lallilla ei ole vielä spausea, eli ei ole vaimoa. Me voitais miettiä, että kenen kanssa me haluttais tehdä alliance.
Ja sitten sen Alliancein avulla me voitais hyökätä Finlandiin, koska sitten meillä olisi enemmän sotilaita. Eli me voitettais hänen Allianse. Mut kun mä oon tässä katsellut, ketä olisi lähellä hyviä, niin ei oikein taho löytyy. Kenelläkään ei ole sopivia tyttäriä. Karelia mä katsoin täältä. Hänellä olisi suomakarjalainen 14-vuotias. Mutta hän on jo tämän Hurmedoiv on Vodin kanssa sovittu, että ne avioituu täysikäisinä. Ja sit mä mietin, että jos mä tappasin tämän 13-vuotiaan nuoren miehen, koska sehän on kunniallista tappaa vaan tommosia teini-ikäisiä poikia. Niin meillä on vain 6% success chance, niin ei sekään nyt oikein onnistuu. Toki me voitais siirtää meidän spymasteri auttamaan mun skiimeissä. Se nostas vähän sitä success chancea, mutta en mä usko, että se nostas riittävästi. Täällä lukee, että hostile scheme success chance plus 13, joten se nousis varmaan niinku johonkin 20, vähän reilu 20%, ei. Ei nyt hirveen hyvät chanssit silloinkaan. Sit mä kattelin täältä. Täällä ei oo lapsia, tai siis itse täältä kuoli tää King Rurikki. Hän kuoli omiin haavoihinsa. Hänen 3-vuotias tytär on täällä hallitsijana. Periaatteessa me voitais yrittää hänen kanssa Petrovalia, eli hän täyttää 16 vuotta, niin hänestä tulisi Lallin vaimo, mutta siihen menee aika monta vuotta. Lalli on vanha mies. Vanha mies siinä vaiheessa, kun hän täyttää 16, niin se voi myös vaikeuttaa sitten Lallin perillisten saamista. Siinä on se ongelma. Mä en edes varma suostu, kun hän on niin korkea-arvoinen. Pistäis täältä Lalli. Näin. Joo, ei suostu. Pitäis vielä mennä Mathrillin ja Maritsia, koska Queen ei taho... Ei taho, että lapset syntyy tämmösen alhaisen count. Counti alhaisen suvun jäseniksi. Vaan ne pitäisi olla sitten kuninkaallisen perheen lapsia, kun se on kuningaskunta kuitenkin. Täällä taas on 25-vuotias Ingrid, mutta hän on jo naimisissa Kirillivolan kanssa. Eli sielläkään nyt ei hirveästi ole chanssei saa alliancea. Täällä on hitosti lapsia, mutta tällä taas ei ole kovin iso armeija, 600 sotilasta vaan. 8-vuotias olisi täällä nuorin tytär. Sitten on Pohjanmaa. Täällä olisi poikia aika pitkät. Yksi tytär 5-vuotias, ettei hirveästi sekään nyt tässä mieltä lohduta. Mites sitten Pielinen? Mitäs jos me... Tää pien kaunti täällä nyt ei hirveesti mua kiinnosta tällä hetkellä, että jos mietäs Pieliseen Chiefs Pielisen kanssa antais mun Lalli hänelle, suostuskohan hän siihen, niin sit meillä olisi hyvä chanssi myös periättää ihan niinku avioliiton kautta jossain vaiheessa. Mikäli hän suostuisi siihen, että katsotaanpas. Sekin tahtois, että se olisi sitten matrilineal marriage, eli lapset tulisi äidin sukuun eikä miehen sukuun. Toki hän voisi muuttaa mieltä, jos me oltais Duke, eli vähän korkeampi ränkkinen. Heppu. Mutta tää tyttö tahtoisi tätä allianssia, se olisi plus 40. Ja hänen mielipide Lallista on plus 3 ja mielipide minusta plus, eikö miinus 7, mutta tuo on pahin tuo patrilineal marriage. Jos me tähän laitetaan ruksi, niin sit se suostus. Ja meillä ei ole mitään huukkia, mitä me ei tietä mitään salaisuuksia hänestä, että me voitais käyttää sitä kiristämiseen. Jo vain. Mietin toki, kun mulla näitä lapsia on, että suostuskohan, jos mä antaisin jonkun mun alemman polven lapsen hänelle. Tai siis ei polven, mutta siis nuoremman näistä Lassen vaikka. Lasse vaikka. Katotaanpas. Hän suostus kyllä siihen. Että hänen ja Lassen lapset olisi sitten kuitenkin Pielisen sukua.
mikä voisi olla ihan mielenkiintoinen taktiikka. Hänellä on kuitenkin 400 sotilasta, että se vähän auttaisi meitä. Meidän kokonaisluku olisi 1600 silloin vähän päälle. Meillä on aika tasaiset joukot verrattuna Finlandiin ja hänen allyyn. Mutta joo. Toisaalta mä haluaisin, että kaikki mun lapset tekis hämäläisen sukuun lisää lapsia, eikä mihinkään pielisen sukuun. Se olisi esimerkiksi yksi mahdollinen liittouma tässä. Käkisalmi, siellä on tosi huono armeija, 220. 510 on hänen maksimimäärä, hänen vaimo olisi kuollut. Harmi, että mulla ei ole tyttäriä. Hänellä on poika ja tytär. Toisaalta me voitaisiin jossain vaiheessa Käkisalmeen hyökätä, niin sekin on vähän liittoumana sinällään huono. Se on niin helppo vaan tosta tuhota pois. Mut joo, tämmösiä mä tässä funtsailen, että miten tän tekis. Toinen keino olisi tietenkin, jos yrittäis nopeeta iskuja ja saisi vallattua nopeasti ton... nopeasti Ulvilan sieltä ja saisi 100-prosenttisen Varskoren ennen kuin nää kerkee edes tulla apuun täältä. Täältä sinne kuitenkin menee jokunen kuukausi, kun ne marssii tänne meidän alueelle. Että näin. Toinen asia, mitä mä oon funtsinut, olisi että vois laittaa tän mun stewardin, eli mun pojan. Hän kerää tällä hetkellä taksein, niin hänet vois laittaa increasaamaan kehitystä yhteen kuntaan. Ja mä mietin, että mä voisin kehittää nyt ihan aluksi tää meidän pääkaupunki, eli Turkua. Koska tää... kunnan kehitys, niin se antaa modifierit leveihin taksiin ja supply-limittiin, eli periaatteessa kaikkeen. Jos miettii collect taxes vastaan, niin tää on vähän niinku lyhytaikainen hyöty, eli se antaa samantien sulle boostin tohon verotukseen 5%. Kun taas tää kehittää kuntaa ja se antaa sulle tulevaisuudessa enemmän rahaa ja enemmän armeijaa, koska mitä kehittyneemmät kunnat sulla on, niin sen enemmän takseja levejä niistä saapi. Eli pitkällä tähtäimellä tää on hyödyllisempi kuin tää verojen kery. Mut jos sulla on kova rahan puute, niin sitten kannattaa veroja kerätä ennemmin. Et saa vähän tää kassaa rakennettua. Mulla on ihan hyvä tilanne, 118 kultaa täällä, niin... voin ihan hyvin vähän kehittää tota mun pääkaupunkia ainakin nyt aluksi. Pitäis kattoo, kehittääkö vielä muuta. Muuta vielä sitten. Jaahas. Ketäs muita täällä olisi? Sulla on kyllä aika kova armeija. Chief Time Baevi. Minkäs ikäinen tytär sulla olisi 6-vuotias? Sä oot High Chiefi. Mitäs sä oot lallista mieltä? Sä oot miinus 64. Ja sielläkin haluaisit, että lapset tulis sun sukuun. Miinus 60 pinnaa siitä. Ja miinus 40 pinnaa siitä, että High Chiefi nais Chiefin sukulaisen. Täällä taas on High Chiefi kanssa. Poika ja kolme poikaa, sitten jo meille iloa. Täällä on Jaarli. Oh, hänellä on vanhat pojat siellä. Täälläkin on High Chiefi. 7-vuotias tytär, mutta se on tällä hetkellä ilmeisesti... ei, hänen perillinen on tuo poika tuolta. Mitäs sä oot lallista mieltä? Sä olisit aika lähellä. Miinus 9. Pystyttäisköhän me vähän muuttaa sun mielipidettä meistä? Sulla oli kuitenkin 800 sotilasta. Sä et oo sinällään mitenkään mun suunnitelmia. Tämänhetkisten suunnitelmien eessä, vaikka meillä olisi liittouma, me ollaan aika lähekkäin tässä, niin... mitäs jos mä lähettäisin sulle vähän rahaa? Kui hitosti, en mä nyt noin paljon rupea lähettää sulle. 24%, jos mä yritän saada hänen mielipidettä nousemaan. Kokeillaan sitä ja laitetaan sitä meidän kaveri tukemaan mun juonia. Katsotaan, jos se onnistus. Saatais vähän mielipidettä, niin se voisi päästä suostumaan tähän alliansiin. Se olisi ihan hyvä.
hyvä keino saada lisää sotilaita ja sit voitais haastaa se Suomi sotaan. Tääkin on vaihtoehto, se on vaan hiton kallis. Naapurimme Jarl Pörn on voittanut Wessexin Pettykingiin vastaan käydyn sodan. Katsotaan mitä siitä seuraa. Uplandi täällä kasvoi näköjään vähän se. Niillä on ihan hyvä armeija. Harmi, että tää ei oo... Jarl Björni ei oo hirveesti poikii väsännyt, se on täällä Erik ja sit sillä on tää Ingrid. 19% Ingridikin miehen tappoa, et ei sekään hirveesti meitä auta. Plus se on kuningas, niin se ei kyllä suostu varmaan... Varmaan naimaan tämmöstä matalaa chiefiä vaan. Eri uskosta ja eri kulttuurista vielä ja... Sekin pitäisi olla sit matrilinjalle, silloin ne sais claimei kaikkiin meidän alueisiin, koska ne on niinku... poikani jälkeläisiä, mut eri sukuun kuuluvia. Leevillä ja Lasselt puuttuu tuo Guardian. Pistetään tosta. Mitäs täällä olisi tarjolla? No ei lalli. Vaimo on kyllä aika kova sotilas. Ihan hyvät statsit. Vaimo voisi opettaa meidän poiki. Mikäs sulla oli? Sulla on väärät. Väärät kulttuurit ja feitit. Joo. Ja sama juttu noin. Dodi. Mitäs mun vaimos on 19? Sä et suostu vaihtamaan uskoos. Romanssiskemessä 0% chanssi onnistuu mun vaimon kanssa. Vaimo ei oikein tykkää musta. Fratwell, se ei tykkää, kun mä oon rauhallinen anteeksi antava. Ja se ei tykkää... ylipäänsä musta ja... Sit meillä on vielä eri usko ja eri kulttuuri, niin ei, oo, ei kovin hyvin mene mulle ja mun vaimolle. Oliks mulla muuten vielä tohtori? Mistäs mä sen näin? Oli Noadi Pihla, joo. Pihlahan se oli meillä. Iita on mun frendi. Seduce, 0% chanssi onnistua edes viettelemään oma vaimo. Send a gift, 12, niin sais 8. Sen mä voisin tehdä, että saadaan vähän ylöspäistä. Mulla voi näkyä olla vain yksi kiimi kerrallaan, yksi juoni menos kerrallaan. Ei voi mitään. Mites täällä? Täällä on kaikki hyvin. Rahaa, en mä vielä rupea rakentamaan mitään. Ensin pitää saada se datsi, sit voidaan miettiä tuota rakentamista ja... sen sellaista. Ja ensin pitää saada hyvä jalansia ja vähän enemmän joukkoja. Tää on hyvä pistää poikki ja tulkaa ensi kerralla katsomaan, jatketaan tästä mihin jäätiin. Ja muistakaa tykkää subscribea, jos tykkäätte mun videoista. Kroni kiittää ja kuittaa. Moro!